Interpolin mukaan mies on kotoisin Puolasta. Täysin ammattilainen, niin kuin arvelimmekin. Mitä käyt jätkä puhumaan? Kuka se palkkasi? Tyyppi on saanut useita tilisiirtoja tässä kuussa tältä mieheltä. Vasili Romanov. Tunnetaan myös nimellä Iso Vasili. Yhdenlaiset ihmiset tappavat epäiltyä poliisiasemalla. Tarkoitatko sinä poliiseja? Käy sinä sillä välin tarkistamassa Strömmin kämppä. Uskon, että hän tiesi jotain vaarallista ja on toivottavasti piilottanut jotain. Me olemme nyt yksin tämän jutun kanssa. Paskiaiset. Laaksonen. Tiedän, miksi Ström tapettiin. Hän tosiaan tiesi liikaa. Hän listasi jokaisen nilkin. Tilisiirron ja diilin. Ja mikä parasta, jokaisen tulevan diilin. Koska on seuraava diili? Tänä iltana. Ja minä tiedän nämä ostajat. Eiköhän mennä tapaamaan niitä nilkkejä. Tämä on ehkä meidän paras mahdollisuus päästä lähellä Isovasilin porukkaa. Odota siellä. Mä tuun hakemaan sua kohta.
Hei, missä Sione ja Keijo on? Pojat eivät olleet oikein ajokunnassa. Ja pomo lähti meidät tilalle. Onko teillä hillot mukana? Tässä on tosi pieni ongelma. Pomo ei antanut meille lupaa asioita teidän kaltaistenne pikkunilkkien kanssa. Meidän käskettiin toimittaa rahat suoraan isolle keholle. Ei onnistu, Idori. Siinä tapauksessa mukava olla tekemättä bisnessä kanssanne. Hei kaverit, älkää nyt pienistä hermostuko. Eiköhän tämä voida järjestää. Täytyy vaan hoitaa muutama puhelinsoitto. Hei, mitä nyt? Tässä on nyt jotain vikaa. Niin on. Toi sun naamas. Ei. Minä tarkoitan, että nuo ovat kytänkengät. Mä oon tarvinnut suosilla nilkki. Vedä käteen kyttä! Kortteen ympäri ja katkaise tie!